Huomenta, moikka. Aamu kuin morsian. Mitäs me tänään kerätään? Ruusunmarjaa. Siitä on nyt ihan kaikkialla. Mahtava raaka-aine, koska siis se on just näitä, minkä kaikki tietää, mutta kuka mukaan ikinä käyttänyt sitä yhtään mihinkään. Ja se on tosi paljon helpompi, mitä jengi luulee. Lapsena me tehtiin siitä kutituspulveria, tai mä en itse asiassa muista teinkö mä, mutta mulle sanottiin, että jos tää menee iholle, niin kutisee monta päivää putkeen. No voidaan testaa, miten kutisee tänään. Mistä me kerätään? Mennään tuohon ihan viereen. Mennään Töölönlahden rantaan ja katsotaan, että mistä löytyy parhaat puskat. No niin, selvä. Ja tonne alakautta. Joo. Täällähän näitä on kaikki rannat täynnä. Kurtturuusu, yleisin Suomessa näistä ruusuista. Tää nyt on joka paikassa ja helppo tunnistaa. Punartava kukka ja isot kiulukat itse asiassa. Ei marja vain. Vitsi, nämä on kauniita ja nämä on kaikki ihan eri värisiä. No se on justiin hyvä tässä kurtturuusussa, että tässä on tää satokausi on aivan älyttömän pitkä, koska samassa kasvissa on nuppuu, sit ylikypsää rastaan syömää ja sit oikeastaan kaikki sävyt siitä väliltä. Että oikeastaan tää kukkii edelleen ja niistä tulee marjoja. Oikeastaan pakkasiin asti pystyy keräämään ruusunmarjaa. Otsi. Eli sit vaan niinku pussiin. Joo. Mut kerätäänkö me nyt punaisia sitten? Me kerätään punaisia, mut ei ihan löllöi, et ei ihan ylikypsiä. Et semmoset, mitkä menee jos ne tuntuu vähänkään napakoilta, niin se on meille hyvä. Okei. Okay. Ja siistejä ja semmosia, mitä ei ole hirveästi Linnut syönyt. linnut nokkinut. No. Joo. Kyllä. Miksi näitä terälehtiäkin voisi syödä? Kyllä, ne on tosi semmosia aromaattisen makuisia, monikäyttöisiä myöskin. Mikä tuoksu, ei vitsi. Joo, kerätään annoksen päällä näitäkin. Ihana. Jengi ei tajua, että ne on ihan oikeasti syötäviä eikä pelkästään koristeita. Mutta ne on sekä että hyvän makuisia että myöskin kauniita. Mm. Täällä on tätä kutituspulveria. Tää on just sitä. Joo, mutta tässä hommassa, eli nyt otetaan nämä vihreät pois. Joo. Mut se lähtee ihan pyöräyttämällä. Mutta nämä on vähän tämmöisiä karvasia, että ehkä tässä hommassa on hyvä olla hanskat kädessä. Eli vihreät tonne, marjat tonne. Joo. Ei se nyt niin tarkkaan, mutta mä luulen, että... Teitsillä on kyllä aina näitä Sulla on aina näitä kumihanskoja taskus valmiina. No totta kai pitää olla. Mä muistan ruusunmarjoista lukeneeni sen, että niissä on tosi paljon C-vitamiinia. Itse asiassa enemmän kuin yhdessäkään muussa suomalaisessa marjassa. Se on aika älytöntä. Joo, ja siis elintarvikepuolellakaan, niin suomalaista ruusunmarjaa ei käytetä lainkaan. Se on kaikki jotain puolalaista pyreitä, mitä käytetään. Niin, koska ruusunmarjasoseetahan myydään siinä vauvaruokahyllyssäkin. Ei suomalaista. Hämmentävää. Se on käsittämätöntä. Mitä sä duunat? Kutituspulveria. Kutittaako? No, mä en kutia. Ei ruusunmarjat sitä tiedä. Kyllä se vähän kutiaa. Todella rasittavasti. Kutiaako? No, Kato, ei se ole mikään urbaani legenda. tämän päivän annos on itse asiassa jälkkäri. Mahtavaa. Ruusunmarjan ja terälehtien lisäksi tulee vielä toinen raaka-aine. Toisin kuin nämä ruusunmarjat, joilla on tosi pitkä tämä sesonki, niin meidän toisella raaka-aineella on ihan älyttömän lyhyt sesonki. Että ihan viikoista
jopa päivistä kiinni, että niitä löytää. Okei, no jännätään, että saadaanko me nyt sit sitä vai oot sä jo varma meidän saalista? No katsotaan, onko ne vielä puissa tai itse asiassa pensaissa. Eli nyt tultiin keräämään Hasselpähkinää. Tää on Euroopan pähkinäpensas nimeltään. Siis mitä? Ai Suomessa kasvaa niinku hasselpähkinää. Joo. Siis mistä sä bongaat nää puut ja pensaat? No totta kai kun liikkuu ympäriinsä, niin pitää silmät auki, mutta tähän on olemassa myös aivan sairaan kätevä appi. Häh? Semmonen kuin satokartta, ota puhelin esiin, mä näytän sulle. Mitä? Joo. Eli google vaan satokartta. Ootas nyt. Satokartta. Klikkaat ja siitä toi. Se menee suoraan Google Mapsiin. Se näyttää kato kaikki kasvit, luumut, aroniat. Siis täällä on kaikki puut ja pensaat ympäri Helsingin keskustaa merkattu. Ja tosta noin. Toimii ihan sairaan hyvin. Sieltä löytyy kaikki mitä Helsingissä on syötävää. Aivan himmeä. Mut joo, siis Siis käytännössä näyttää, missä kaikkialla on ruokaa. toi me ollaan toi pähkinä. Euroopan pähkinäpensas. Toi. Ne on ihan justiin nyt tulossa alas puusta. Puista saattaa löytää vielä jonkun verran, mutta maassa niitä on vaikka kuinka paljon noita pähkinöitä. Nämä kasvaa tämmöisissä niinku 1-4 ryppäissä. Joo, näköjään. Ja ne on vihreät alkuun ja sitten ne rupeaa tummuu ja tippuu puista. Kun ne tippuu, niin sit pitää olla nopea, koska oravat ja muut pikkueläimet on myöskin näiden perässä. Eli noi vihreät, onko ne niinku raakoja vai voiko niitä syödä? Ne on vähän freesimman makuisia, sitten niissä tulee Okei. semmosia puisevuutta tulee, kun mitä pidemmälle se menee, mutta kaikki on syötäviä kyllä. Kun ne on ihan tummia, niin sitten ne kuivuu ne pähkinät sieltä sisältä, että kun me räkätään niitä auki, niin saattaa olla, että iso osa näistä tyhjiä. Okei. Mut kerrotaan sen takia vähän enemmän. Okei. Vieläks kutittaa? No, eipä ne oikeastaan enää. Kyllä se aika pitkään kutisi. No hyvä, ettei enää häiritse. Mitäs me tehdään? Tehdään niinkin ysäri annos kuin ruusunmarjakiisseli. Siihen tulee myöskin ruusunmarjasta jäädyke Jaa. ja sitten kuivataan ruusunmarjaa semmoisiksi karkeiksi. Terälehtiä parilla eri tavalla ja noita hasselpähkinöitä aika lailla pelkästään semmoisinaan sivu. Kuulostaa siltä, että kehtaa meidän vieraallekin tarjota. Helsinki Wild Foodsin Annika Hannus on luvannut tulla arvioimaan sun ja mun kätteen töitä tänään. No niin, mahtavaa. Pistetään parasta. No niin. Mitä Suoraan- ekana? Niin, suora asia. Perus niin kuin ruusunmarjan käsittely. Mitä se tehdään? Ruusunmarjat, sen jälkeen kun ne on jo poistettu noi nipsut päästä, niin ne vois keittää. Mutta mun mielestä on parempi, että käsitellään raakana, niin pysyy vitamiinit tallella. Okei, miten ne voi raakana käsitellä? Tällä vehkeellä, jonka nimi on keittiökielellä kutteri. Eli nämä on nyt pesty ja ne menee tonne. Kyllä. Ja Siemenineen kaikkineen. siemenineen kaikkineen. Tää on kaikista helpoin tapa tehdä tää. Laitetaan ton verran, ei ihan täyteen kannata laittaa. Kiinni. Ajetaan pikkuhetki ja lisätään sen verran vettä, että se rakenne menee semmoiseksi niin kuin hillomaiseksi. Okei. Eli jonkun verran nestettä se tarvii. Voisi lisätä omenamehuakin, mutta nyt mennään ihan vedellä. Okei. Ei muuta kuin kone päälle. Sitten lyödään se vaan siivilään ja kulhoon. Puolet siihen kerralla. Ei laita ihan kaikkea. Okei, puolet.
Oisko puolet siinä? Joo. Suunnilleen pistetään vaikka toi. Ja nyt tätä hierotaan tänne. Joo, kyllä. Eli tällä nuolijalla painellaan tuota reunaa pitkin niin, että sitten tulee toi ruusunmarja itsessään läpi ja sitten siemenet jää Okei. tohon siivilään. Noin, kato Tämä on kyllä loput. sairaan makeen näköistä. Ihanan näköistä, kun on niinku oranssia ja punaista ja noin siemenet. Ja... Ja tää on niinku kuitenkin, tää on tosi helppo tää prosessi. Ja sit se on niinku käyttövalmista. Eli me laitetaan tää nyt sit kuivuriin. Joo. Mitä siitä tulee, joku crackeri? Ei siitä ei tule kuin tehdään Ai niin, jauhessa se jauhe. on. Joo, joo. Kato, tehdään kuivattu jauhe tosta Joo. lopusta. Näin, kato, meillä on valmis tossa noin nyt Jes, huippu. ruusunmarja pyree. Jos ei ole kuivuri, niin voiko tämän tehdä vaan uunissa? Voi toki. Joo. Matala lämpö ja luukku auki. Niin kuin aina. Ja propelli pyörimään. Niin. Näin. Mahdollisimman tasaiseksi. Että siinä on paljon. Se joskus kuivuukin. Jos se jää isoksi klöntiksi, niin se ei ikinä kuivu. Jos on kuivattu alle 40, niin vitamiinit ja kaikki ravinteet pysyy paremmin. Jos kuivaa nopeammin, niin sit siitä katoaa jotain, mutta prosessi kestää vähemmän aikaa. No, sitten vaan kuivaksi korpuksi ja sitten lyödään uudestaan tuonne blenderiin. Näin. Ne on kuivateltu jo itse asiassa aiemmin. No niin, hyvältä näyttää. Saako tätä maistaa? Saa maistaa, mutta siinä on edelleen ne kivet seassa, niin nyt perataan viimeisetkin ruusunmarjat siitä messiin. Ei tätä nyt mahdoton pureksi, jos miettii, että porukka vetää jotain siemenleipää, niin eihän tää nyt paljon kovempaa. No ei ookaan. Mutta niin nyt kun tää kuivattu ajetaan jauheeksi ja vielä siivilöidään se, me saadaan noi pelkät puhtaat kivet erilleen, heivataan ne ja me saadaan jauhe siitä. Ja me tehdään jauhe näistä koska? No se tulee vaan annoksen päälle nätisti tomuksi, mutta ylipäätään niin se jauhe, niin sillä pystyy maustamaan sitten, pistää nätisti bowlien päälle tai smoothien päälle. Tai... Eli me tehdään niinku ruusunmarja mauste. No. Eli nyt siellä on ihan selkeästi erillään jauhe ja siemenet. Joo, kyllä. No niin, tässä on nyt tää kutituspulveri. Tosin ehkä toi kutitusteho jäi tonne kuivuriin. Sitten tehdään kiisseli. Okei. Niin simppeli kuin olla voi. Sokeria, pikkusen, Pikkusen. pyreetä, vettä. Perunajauho laitetaan kiinni ja katsotaan, jos tarvii pikkusen happoa. Happoa. Ja niin, etikkaa. Vaikkapa omenaviinietikkaa. 50-50 pyreetä ja vettä. Voisi tehdä myös omenamehulla, mutta mä luulen, että haetaan puhtaita makuja taas. Kiiseli saa jäähtyä. Sitten se jäädyke. Mitä siihen tulee? Se on niinkin helppo kuin 4 raaka-ainetta. Toi kauravispi, ruusumarjapyree, sokeri ja pikkusen omenaviinietikkaa. Aloitetaan vispaamalla desi kauravispiä. Eli puolet tästä suurin piirtein. Jap. Oisko siinä puolet? Joo. No, vähän sokeria. Mä voin vispaa. Jep. Ihan pikkusen etikkaa. Ihan snadisti. No. Ja pari lusikallista pyreitä, saadaan väri. Oi, nyt tulee nätin värinen varmaan. Ja mitäs me saadaan tästä jäädyke? Pistetään se pakastimeen. Miten? Lusikalla laitetaan leivinpaperin päälle itse asiassa. Okei. Noin. Hyvä. Tehdään siihen tiikeriraidat vielä. Saadaan oikein nätin näköinen. Noin. Katsomme pyörätä ihan varovasti. Näyttää vähän marengilta. No,
Katon kuinka nättiä tulee. Sitten vaan pakkaseen. Okay. Sitten tehdään nämä karkit. Puolitetaan. Mä leikkaan puoliksi. Sä saat kovertaa sieltä siemenet pois. Selvä. Sitten koristeeksi noita teralehtiä. Osa näistä pilkotaan ihan vaan hienoksi. Nämä tehdään samalla lailla kuin persilia leikataan, eli rullataan tämmöiseksi sikariksi. Ruusun terälehti mytty, jos multa kysyttäisiin, että Kyllä. mikä tuo on. Ja sitten kato terävällä veitsellä ihan ohueksi. Tämmöistä partaterän ohutta siivua. Sitten on varmaan pähkinöiden vuoro. Kyllä. Niillä ei tarvitse tehdä muuta, kun rikotaan tuolla pähkinänsärkeällä, kuoritaan, paahdetaan kevyesti pannussa, lyödään pikkusen siirappia sekaan, niin saadaan semmonen mässy, paahdettu pähkinäjuttu. Mä haluan maistaa yhden kuitenkin raakana ennen kuin paahdetaan. Siitä vaan. Mikä olisi hyvä yksilö? Vaikka toi... Saanko mä sen rikki? Varo sormia. Joo, ai! Wow! No lähtipä mallikkaasti kuori. Siinä, hasselpähkinä. Maistuu ihan samalta kuin kaikissa suklaalevyissä. Noin. Kaikki komponentit olisi sitten valmiina. Mahtava juttu. Mä otan siinä tapauksessa kuohuviinin kylmästä ja pakkaan meidän piknikkoriin. Mennäänkö me kirkolle syömään? No me tietenkin mennään. No niin, asia selvä. Sieltä on asia. Tänne päin. Moi! No moikka, moi. Moi. Moi, moikka. Hauska nähdä. Moi. Tähän vaan Kiitos, kuule samoin. meidän väliin. Moi. Moikka! Moikka. Hyvä olla täällä. Saat heti vasillisen kuohuvaa. Moi. Mahtavaa, kun pääsit meidän kanssa syömään ruusunmarjajälkkäriä. Me arvostetaan Ossinkaan ihan hulluna teidän duunia, koska Helsinki Kiitos. Wild Foods on kuitenkin pioneeri. Tähän järkäätte Niinpä. kursseja ja pistätte suomalaista luontoa purkkiin niille, jotka ei jaksa mennä itse hakemaan. Niinpä. Skoolataanko viikalle kesäillalle? Millaista on laittaa suomalaista villiruokaa purkkiin? No se on kyllä ihan sairaan siistiä pääosin. Että se on meille kaikille perustajille ollut niin kuin harrastus ja tommonen sydämen asia. Mutta pakko sanoa myös, että on se kyllä ihan sairaan haastavaa myös siinä samalla. Että melkein joka toinen päivä miettiä, että tuleeko tästä mitään. Mutta sitten onneksi niitä päiviä on kuitenkin enemmän kuin päättää, että no kyllähän tästä tulee. Että pistetään tulee jossain muuta. No mikä on teidän suosituin tuote? No kyllä se on se nokkaspesto tällä hetkellä. Eli nokkana on niin helppo, että se on varmaan se. Ja sitten kun sitä löytyy kaikkialta. Ja sitten siinä on ehkä semmoinen, niin silloin se tietyt niin supervoimat, kun silloin ne piikit, että se suojelee itteensä. Että eläimet olisi syönyt sen sukupuuttoa jo ajat sitten, se on niin ravinteikas, että ne nokkasen piikit, ne pitää sen silleen suojassa muilta. Että kyllä mä sanoisin, että se on kyllä ehkä sen suosikki yrtti. No mutta nyt ei syödä nokkosta, vaan ruusunmarjaa ja hasselpähkinää, joka on Oi. siis musta niin yllättävää. Ossilla on annokset jossain jo valmiina. No niin, Ossi, kerro nyt, mitä me syödään. Ruusumarja kiisseli, ruusumarja jäädyke tehty kaurakermasta, hasselpähkinää karamellisoituna ja sitten ruusunmarjasta vähän kuivattua ja terälehteä parilla tavalla. Oi, ihana. Hyvä ruokahalua. Ihan törkeä hyvää. Ihan sikakiva toi rakenne näissä pähkinöissä. Vähän Tommonen- rapeuttaa. Ne kävi nopeasti Näinpä. paahtumassa pannulla. Oi, tosi hauskan makuinen. Ja sitten toi ruusunlehti tolleen leikeltynä, niin ihan sairaan kaunis ja sitten tosi hyvää makua tuo. Ja nämä karkit,
Miten tuo maku on tiivistynyt näihin? Aivan mahtavia. Siis kaupassa myydään kaikkea kuivattua mangoa ja ananasta ja muuta. Miksi ei myydä kuivattuja ruusunmarjoja, koska nämä on musta ihan samaa kaliberia. Niinpä. Mihin tilaisuuteen tää nyt sitten sopisi? Kouludiskoa. En mä tiedä, mulla tulee mieleen, että tää sopisi vaikka niinku joulujuttuihin tosi hyvin. Tietysti se pitää sit pakastaa. Kun luumukisseli on aina, niin tästä sais varmaan tosi kivan sellaisen. Ja mä mutsi tekee luumuista, ne korvais näillä. Täytyypä pakastaa muuta. Voisi heittää vähän jotain tähtianista joukkoon, niin voisi toimia jouluna tosi Niinpä. hyvin. Kaneli olisi hauska. Joo, mä tekisin luumukisselin tällä ruusunmarjatwistillä. Loistava idea.